No niin, rauhan tervehdys kaikille. Mukava nähdä tällaisena syysiltana teitä täällä. Meillä on Matti Markkasen sarjan, kokoussarjan viimeinen viikko meneillä. Ja luen täältä muutaman jakeen. Meillä tämän iltainen aihe on kuolemanrajakokemukset ja vähän sivuten sitä, niin luen täältä ensimmäisestä tessalonikalaiskirjeestä, 4. luvusta, tästä kuvauksen tästä Herran tulemuksesta, kun apostoli Paavalihan, tämä on ensimmäisiä kirjeitä, mitä se on kirjoittanut sitten, niin hän sanoo täällä näin, jakeesta 13 eteenpäin, että veljet, emme tahdo teidän olevan tietämättömiä poisnukkuneiden osasta. Ette murehtisi niin kuin ne, joilla ei ole toivoa. Jos kerran Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin kuin uskomme, niin samalla tavoin Jumala myös on Jeesuksen kautta tuova poisnukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Tämän me sanomme teille Herran sanana. Me, jotka olemme elossa ja jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi poisnukkuneiden edelle. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa ja olemme vielä täällä, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin ja niin saamme aina olla Herran kanssa. Tämä katkelma ja nämä jakeet olkoon meillä toivona tänään, kun me aloitamme tämän illan tapahtuma. Meillä on tänään sitten kuvaesitys, Sepon laulu ja sitten Matti puhuu ja pidetään alkurukousta. Rakas taivaallinen Isämme, Jeesuksen nimen ja ansioiden perusteella tulemme sinun eteesi ja me pyydämme syntejämme anteeksi, ettei ne olisi esteenä niille siunauksille, joita sinä haluat meille antaa. Ja me pyydämme, että erityisellä tavalla olisi tänään jokaisen meidän kanssamme täällä virvoittain ja vahvistain meidän uskoamme. Ja pyydämme, että sinä erityisellä tavalla voitelisit Matti Markkasen puhumaan ja jakamaan sinun sanasi. Kiitos Herra armosta, rakkaudesta, hyvyydestäsi ja siitä, että sinä heität meidän syntimme pois, kun me rukoilemme sinun nimessäsi, Jeesus. Aamen. Milloin päästä mä saan täältä murheistamaan ikirauhan Herran luo? Täältä kaipailee sydämein sinne, missä virtailee kiitoksen vuo. Jossa virtailee kiitoksen vuo. Olin rauhatonna sekä turvatonna maailmaan, kun tieni vei. Ikipimeys siellä vain saartaa, elon aamua valkenee ei. Elon aamua valkenee ei. Mikä onnellisuus tämä elämä uus, valon tien sain käydäkseen. Paljon tähtein on uhrannut Jeesus, minut valloitti rakastaen.
minut valloitti rakastaen. Ja kun nähdä mä saan uuden toivoni maan, luona helmi porttien. Siellä sävelet riemua soipi, iäks jättä saan kyynelten tien. Iäks jättä saan kyynelten tien. Rauhan tervehdys. Kaunis vastaus, kiitos. Ja hyvää iltaa tietenkin, ja on ilo nähdä teitä täällä. Eilen illalla, tiistai-iltana, meillä oli, ainakin sanoisin näin, lähellä ennätysilta, siis yleisömäärän suhteen, ystävien suhteen, ja iloitsimme siitä tilaisuudesta. Mutta kiitos, että olette tulleet tänäkin iltana. Niin kuin pastori mainitsi tuossa, seurakunnan pastori, että näin vähän harmaana sateisena iltana olette jälleen tulleet tänne. Ja toivon mukaan emme ole tulleet tänne turhaan, emmekä ole. Meillä on nyt sellainen aihe, mitäpä tuosta salailemaan sen kummemmin, se on sellainen ajatuksia herättävä ja monia mielipiteitä ja erilaisia näkemyksiä on tästä aiheesta. Mutta ei siinä mitään, me yhdessä tutkimme niitä ja näin. Pidetään rukous. Herra, me vielä, kun olemme ihan tässä kynnyksellä, että avaamme sinun sanasi tästä aina ajankohtaisesta aiheesta, josta on monia mielipiteitä ja näkemyksiä. Ja Herra, kiitos, että saamme rakkauden hengessä, ystävyyden hengessä tänäkin iltana pohtia tuota asiaa. Herra, siunaa, ole meidän kanssamme. Aamen. Ja kun avaamme sanan, niin jaa, minäpä avaankin sen jo. Minä olen pannut nauhan tuohon, joten se avautui heti. Niin kerron sitä ennen jotakin. Se niin tulee mieleen, se kai on tässä iässä, ja jos tulevia päiviä tulee, niin vielä enemmän. Tulee mieleen nuo lapsuuden ja nuoruuden ajat. Ja se uskon tulo vuosi tulee tietenkin, ja kevät. Kevät se oli. Niin samana vuonna, siis kesällä, ilmoitettiin, että on sellainen kuin Raamattu leiri. Ja se oli ensimmäinen tällainen Raamattu leiri, jonka kirjeellinen Raamattu opisto, nykyinen Media 7 Raamattutalo, järjesti. Muistan, johtajana oli tämän opiston johtajana Iisak Heikkinen. Ja kai se on hänen ideansa, että pidetäänpä tämmöinen Raamattuleiri, johon tulee näitä oppilaita ja toisiakin. Ja näin minäkin sain. Sinä ensimmäisenä kesänä 15-vuotiaana olla siellä mukana. Ja sieltä jäi mieleen. Ajatelkaa.
Jos teillä on nuoria, lähettäkää heidät leireille. Muistanhan minä toki lastenleiriltäkin. Minä olin siellä Mäntyniemessä jo Mikkelin lähellä 50-luvun siinä alku. Ja sitten Kallioniemessä lastenleirillä, mutta nyt on tämä Raamattuleiri. Ja ensimmäinen. Ei taida tässä salissa olla ketään, joka olisi ollut silloin paikalla. Näin. Ja minun mieleeni jäi joitakin yksityiskohtia erityisesti. Ja minä olen nyt siirtynyt ajassa vuoteen 58. Ja siellä on puhumassa Toivo Hilberg. Nykyisin elää ja vaikuttaa Taisto Hilberg, pastori ja evankelista. Mutta siinä oli kyseessä Toivo Hilberg, myöhemmin nimeltään Hiilasvuo. Hän oli erittäin voimallinen puhuja siihen aikaan ja hän Pohjanmaalla vaikutti myöskin Isossa Kyrössä ja siellä päin ja Vaasassa oli oikein suuria herätyksiä, näin voidaan sanoa. Niin minun on jäänyt mieleen, kun minä istuin siinä ja katsoin häntä, tuota voimallista sananjulistajaa ja paikalla, ja hän luki tai kertasi yhden Raamatun tekstin, ja jotakin ailahti tähän sisällä. Ja näin on minulla ollut jälkeenkin päin, että joku sanan kohta, kun se välähtää, avautuuko se tai miten, niin se vaikuttaa. Ja minä haluaisin loppuikäni julistaa, minä olen ne kutsun nyt löydöiksi sellaiset. Ja minä kokoilen niitä ihan vihkoon ja jos joskus onnistuisi niitä saamaan vielä enemmän esille. Niin hän luki tällaisen tekstin, että se oli voimallinen. Hän esitti sen voimallisesti ja se oli Saarnaajan kirjan 12:6. 12 luku ja 6 jae. Ja saanen sanoa, että mielestäni tämä on kaikkein paras runollinen esitys kuolemasta. Nyt tässä viikonvaihteessa, no pyhän päivä Suomessa on vähän myöhemmin, nyt se on siinä marraskuun alussa, lauantaina, onko se 5. päivä vai miten se on, mutta muualla maailmassa ja perinteisesti on ollut ihan tuo niin kuin lokakuun viimeinen päivä hyvin tärkeä ja sitten marraskuun ensimmäinen päivä. Ja se on ihan vähän niin kuin kuolleiden aikaa, Halloweenin aikaa myöskin. Ja kuunnelkaa tämä. Ja nyt te ymmärrätte, en minä pysty sillä tavalla esittämään, mutta täällä Raamatussa se on kuitenkin, joka silloin tarttui minun mieleeni ja on mielessä nytkin. Muista luojaasi nuoruudessasi, ennen kuin hopealanka katkeaa ja kultamalja särkyy, ennen kuin vesiastia rikkoutuu lähteellä ja ammennuspyörä putoaa särkyneenä kaivoon. Sen joku runoilija osasi tietysti hyvin esittää. Mutta kyllä tämä jokainen ymmärtää, että elämä on kuin hopea lanka, joka saattaa katketa milloin tahansa. Kävin tuolla syömässä ja luin siitä Hesaria. Ja siinä oli selonteko eräästä vainajasta, niin siinä mainittiin, että hän kuoli
ja te arvaatte, miten siinä ehkä mainitaan, niin yllättäen. Tällaisia uutisia on. Kuoli yllättäen. Totta kai jos on pitkällinen sairaus, niin sitä saatetaan odottaa. 70-vuotias mies kuoli yllättäen. Kultamalja särkyy. Mikä kuvaus. Ennen kuin vesiastia rikkoutuu lähteellä ja ammennuspyörä putoaa särkyneenä kaivoon. Vaikuttava kuvaus sekä nuorille että kaiken ikäisille. Mutta nyt me jätämme tämän ja siirrymme tähän päivään. Tässä on siis runollinen kuvaus elämän päättymisestä ja seuraava jae on Raamatun tärkein jae, siis kun on kysymyksessä kuoleman tapahtuma. Mitä kuolemassa tapahtuu, niin aivan keskeisin jae on tämä. Se on saarnaaja 12 ja 7. Jos tämän muistaa, niin aika pitkälle jo kuolemakysymyksessä tuossa suuressa mysteerissä pääsee. Ja kuunnelkaa, se on yksinkertainen, mutta se on paras kuvaus kuolemasta koko kirjassa. Tomu palaa maahan, josta se on tullut. Henki palaa Jumalan luo, joka on sen antanut. Mistä tässä puhutaan? Huomasitteko? Siinä on Tomu ja Henki. Puhutaan Tomusta ja Hengestä. Mikä tapahtuma tulee heti mieleen? Tomu ja Henki, missä on ollut yhtä aikaa mainittu Tomu ja Henki? Ihmisen luomisessa. Juuri näin. Kiitos. Ihmisen luomisessa. Ja sehän on helppo löytää. Siihen ei tarvitse edes nauhaa panna. Se on ensimmäisen Mooseksen 2:7. Ja kuunnelkaa. Ja Herra Jumala muovasi maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraiminsa elämän henkäyksen. Näin ihmisestä tuli elävä olento. Siis luomistapahtuma. Ja siinä on tosiaan, mitä siinä on? Tomu. Ja tässä 9.2 käännöksessä on henkäys. Jos jollakin olisi 33 käännös, niin mikä sana siinä on tietenkin? Henki. Tomu ja henki. Mielenkiintoista. Ihmisen luominen, siinä on ihmisen alkuperä ja sitten toinen teksti on ihmisen päätös, kuolema tässä nykyisessä vaiheessa. Niin nyt minä koitan niin lyhyesti ja yksinkertaisesti kuin mahdollista. Näissä on pitkiä kirjoituksia ja saattaa olla puheita ja selityksiä ja PowerPoint-esityksiä, ne on kaikki hyviä. Mutta näin yksinkertaisesti. Nyt seuratkaa. Tomu. Se on tästä maasta niitä aineksia Jumala otti ja muovasi siitä. Nyt saa käyttää mielikuvitusta, kun ei siitä tarkemmin kerrota. Ehkä se oli vähän niin kuin savea, jos tähän taiteilija muovailee ihmisen näköisen. Se on varmasti vähän isompi kuin me olemme. Niin se on. Ja hän muovailee, voi miten
Ei se ihan tavallinen, ei se ole savea. Siinä tulee muovailtua koko ihmisolemus, keho. Siellä on sydän, keuhkot, aivot, verenkiertojärjestelmä, mutta ei ole mitään elämää. Se on niin kuin siinä tosiaan saveista muovattu. Ei mitään. Ja sitten tapahtuu. Jumala puhalsi häneen hengen. Ja niin kuin tässä käännöksessä sanottiin, henkensä. Se on ihan sama. Niitä pitääkin eri sanoja käyttää. Hän puhalsi henkensä tuohon. Ja kun ne yhtyi, niin mitä ihmisestä tuli? Tässä luimme. Elävä olento. Kiitos Luoja, minä panen ihan panen oikein nämä yhteen tähän näin. Ja kiitän, että me ollaan eläviä olentoja tänne. Ollaan elossa. Se on kuulkaa Jumalan armoa. Vielä tänään voimme kääntyä Jumalan puoleen. Minä erityisesti tuossa iltapäivällä. Täytyy sanoa erityisesti, kun sarja päättyy, se on käännekohta minunkin elämässä, niin olin oikein Herran puhuttelussa ja näin. Ja sitten vielä A.P. Sehelmä, kun olin syömässä, niin siellä myöskin niin Herra puhutteli. Se voi puhutella missä tahansa meitä. Kyllä. Näin. On mahtavaa, että olemme elossa. Joka päivä kuolee ihmisiä Suomessakin. Mitenköhän keskimäärin kyllä 100 ainakin enemmänkin kuolee. Ja maailmassa satoja tuhansia ovat tänään viettäneet viimeistä päiväänsä. 100 000. Näin. Käytetäänkö, mitä mieltä olette? Mitä jos tästä lähtien käyttäisimme aikamme pikkusen vielä paremmin? Minä puhun itselleni nyt, että kaikkein joutavaan tätä kallisarvoista. Elävä olento, onko teillä jollakin 33 käännös mukana, ei taida olla, niin siinä on niin kuin täällä mainittiin, niin siinä puhutaan sielusta. Elävä olento, eli sielu. Nefes. Joo. Me olemme eläviä olentoja, eli yhtäläisyysmerkit eläviä sieluja. Me ollaan kaikki eläviä sieluja. Nyt on sielumysteeri siis ratkaistu. Ei se kaikkea tyydytä, minä tiedän sen. Että eihän se niin yksinkertainen ole, että me olemme sieluja. Mutta kyllä sitä joka päivässä kielessä käytetään. Ja uskonnollisessa kielessä saattaa olla jossain vaikka Kauhajoen jossain kylässä herätystä, niin joku kysyy, eikä siinä ihmetellä yhtään, on herätyskokous tuvassa. Ja kuvitellaan oikein, siellä on oikein saarnaaja, joka paita hihasilla saarnaa tosissaan. Ja ihmisiä pelastuu, niin joku saattaa hyvinkin kysyä, kuinka monta sielua pelastuu. Ajatteleekohan haamuja jotakin tai? Ei. Hän ajattelee ihan ihmisiä, joissa on keho ja elämän henkeys, meitä. Tämä on sielu. Ja kuoleman hetkellä tämä sielu, elävä olento, purkautuu. Se muodostuu 2 osasta. Se ei voi olla muuten kuin 2. Siinä täytyy olla nämä 2 osaa. Ja kun ne erotetaan,
niin kuolema on seurauksena. Otetaanpas jälleen auki. Minä on, tuosta löydän sen helposti 12 ja 7 tomu, keho, ruumis, palaa maahan, josta se on tullut. Kaikki olemme olleet hautajaisissa, nähneet kuinka se arkku siitä lasketaan. Joku uskonveli on saattanut olla kantamassa peräti ja on ollut laskemassa. Se on vaativa tehtävä. Suntio, vahtimestari siinä ohjaa, että ei mitään hätää. Ja se palaa sinne. Ei siinä ole mitään vaikeutta ymmärtää. Tai sitten tuhkataa. Joskus on tullut kysymys, ja saatetaan vieläkin kysyä, että mitenkä se tuhkaaminen, että vaarantaako se jotakin tulevasta elämästä? Ei suinkaan, ei suinkaan. Se vaan nopeuttaa sitä prosessia, joka tapauksessa tapahtuu. Joo, se on sitten eri, me palaamme siihen, onhan eläimet syöneet marttyyrejä ja niitä on poltettu ja vaikka mitä tehty. Niin kuin minun ex-puoliso, tai saisinko minä sanoa, että puolisoni Riitta, kun kuoli, niin hänen veljensä poika Ville on luterilainen pappi, ollut 15 vuotta Venäjällä työssä, vuosia Siperiassa, niin hän oli Riitan, ne oli läheisiä ja hän luonnollisesti siunasi Riitan muistotilaisuudessa ja näin. Mutta sitten tuli toinen, oli tuhkaus ja meitä oli 3 adventtikirkon pastoria, ei ollut muita. 3, siellä oli Joel Saarinen, Sakari Vehkävuori ja minä, ja sitten vahti, millä nimellä niitä kutsutaan, suntio, niin oli siinä. Ja kyllä Joelkin sanoi, että kyllä katoavaisuuden näkee. Minulle annettiin se uhra, se ruukku kannettavaksi, niin kyllä se on pieni kolo maassa ja siihen. Mutta ei siinä mitään. Se on ihan sama. Riitta lepää siellä ylösnousemuksen aamuun. Kyllä. Mutta sitten, tässä meillä ei ole mitään vaikeutta. Niin vielä tuohon palaan, kun minä mainitsin, että puoliso, vaikka me oltiin yli 20 vuotta ajallisten kirjojen mukaan erottu, niin menee ja tiedämme, Jumala silmissä oltiin vielä yhdessä. Se on, no, jänniä juttuja, mutta ei siitä sen enempää. Ja nyt tulee sitten se vaikeus. Tässä ei pitäisi vaikeutta. Kaikki tietävät tämä. Ihminen on katoavainen ja katoaa. Se hautajaisissa tulee selviksi. Kohta minäkin olen siunaamassa taas ja näen tämän. Siellä on arkkuhautaus. Ja sitten on tämä. Henki palaa Jumalan luo, joka on sen antanut. Me tiedämme sielun kohtalon. Tässä sielua ei tämän jälkeen ole, koska siinä pitäisi olla elävä olento, elävä sielu. Nyt ei ole enää ruumista, kehoa, minkä Jumala on tehnyt. Mutta henki on. Ja tämä on se mystillinen juttu. Ja minä myönnän, että en minä osaa tätä niin selvittää, että teille tulisi tämä selväksi. Se pitää olla joku toinen tai useampi selistäjä. Minä omalla tavallani tätä yritän.
henki palaa, se tarkoittaa sitä Jumalan henkäystä, jonka hän antoi siinä alussa ihmiselle. Siis elämän voimaa, elämän kipinää, elämän periaatetta, joka saa ihmisen elämään, niin hän ottaa tämän elämän pois. Siinä mielessä henki palaajaa sinne. Hän ottaa sen elämän voiman pois. Se ei ole mikään tietoinen, joka siellä voisi sitten itsenäisenä toimia, vaan se on elämän voima. Oikeastaan, miltä teistä tuntuu? Onko tuo nyt, niin jos minä vertaan sitä hengitykseen, se ainakin kuvaa sitä. Niin kauan kuin me hengitämme, niin meillä on elämää. Ja se elämä, se päättyy, kun hengitys päättyy, niin Jumala on ottanut sen pois. Joku, että no mihinkä, eikö ihminen, miten se Jumala sitten, häviääkö hän, näin, ei, me olemme Jumalan muistoissa, kaikki ihmiset on rekisteröitynä ja kuvattuna siellä, ne on Jumalan muistossa. Ja sitten kohta selitämme, että mitä sitten tapahtuu kerran. En tiedä, osaisinko minä yhtään selittää. Ja auttaako edes nämä tekstit? Minä tuosta otan Jaakobin kirjeestä. Toisesta luvusta, jakeen 26. Siinä puhutaan muustakin asiasta, mutta me ei mennä siihen. Niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut. Me olemme jo tämän todenneet ja tässä todetaan se. Ruumis ilman henkeä, hengitystä on kuollut. Se on se henkäys, elämä. Englantilaisessa käännöksessä siellä niissä sivuhuomautuksissa, kun on, niin siellä on breath, se on henkäys, breath, out of breath. Opeteltiin englantia, että on hengästynyt, out of breath. Ei ole, niin en tiedä, mitenkä tätä selostaa. Mutta se on kuin jotenkin se elämä siitä on näin ja lähtee. Ja ehkä pikkusen auttaisi, kun tuo Jobin kirjan kohta. 37 se on. 37. Ja joo. Job 27:3. 27 ja se 7:3. Ja luetaan tarkkaan ja kuunnelkaa. Niin kun sitten pitää kotona näin. Ja minä vielä kerran sanon, jos vielä sanon tällä joskus, niin kyllä minä yritän nämä tekstit. Vaikka silleen kauniisti A5 kokone ja saatte kansioon panna. Niin, mutta aina niitä voi jotenkin merkitä. Job 27:3. Niin kauan kuin henkeni on tallella, niin kauan kuin sieraimissani liikkuu Jumalan henkäys. Ihminen on elossa. Niin kauan kuin henkeni on tallessa. Ja sitten se on vuorovaikutteinen. Niin kauan kuin sieraimissani liikkuu Jumalan henkäys, hengitys. Niin
minä olen elossa. Mutta sitten Jumala ottaa sen pois. Ja ihminen on sitten näin. Täällä on pastori, joka on viimeksi lukenut näitä asioita vuosia, ja se on mahtavaa Afrikassa yliopistossa, niin kyllä se henki Vanhassa testamentissa on ruoh ja sielu nefes. Kyllä se näin on. Ja kun näin on tapahtunut, nämä on erotettu, niin ihminen on kuollut. Ja minä niin kuin esitän väitteenä, että ihminen on tiedottomuuden tilassa. Hän ei tiedä mitään. Ei ole mennyt taivaaseen, nyt puhun pelastetuista, ei kiirastuleen, ei henkimaailmaan, eikä mihinkään outoon paikkaan, vaan lepää rauhassa haudassa siellä. Ja tätä, näin se Raamattu kuvaa. Nyt on selkokielen tekstiä. Ja näihin minä mielelläni siirryn. Minä ymmärrän itse näitä paremmin. Nämä on vaikeita, minä myönnän sen. Ja en ole yhtään yllättynyt, jos ei teitä nämä selostukset tyydytä. Mutta nyt on selkeitä tekstejä vainajien tilasta. Nyt on, mutta minä halusin tuon ottaa, kun se kuitenkin tulee esille nuo sielu ja henki. Ne tulee, niin miksi me yleensä kuolemme? Mitä mieltä te olette? Mikä ihme, että miksi meidän pitää kuolla, kun me haluaisimme elää? Minä haluaisin elää. Kyllä. Vaikka tämä on maailma, mitä on, niin täällä on kuitenkin, kuulukaa, anteeksi vaan, minä puhun ihan ajallisista asioista nyt. Syntiin lammekkeemuksen takia tuli kuolema. Niin. Ei alun perin pitänyt olla kuolema. En tiedä, mitä teistä tuntuu. Minä elän ihan maallistenkin asioiden takia. Minua kiinnostaa. Kiinnostako teitä mikään tässä maailmassa? No hyvä. Hyvä. Joo, minua kiinnostaa. En minä rupea kertomaan mikään minua kiinnostaa. Se on. Kun tänä aamuna olin uimahallissa 7 justiinsa, heti kun se aukeni, niin siellä yhden miehen kanssa keskusteltiin. Se on erikoinen paikka, kuulkaa. Roomalaiskirjeen 6.23. Synnin palkka on kuolema. Tarvitseeko sitä todistaa, että me olemme syntiä tehneet? Jos olisi täällä joku synnitön, niin hänen ei tarvitsisi kuolla, mutta kaikki me kuolemme ennen Jeesuksen takaisin tuloa, jos se viipyy. Vaikka kuinka pyhästi täällä eläisi, niin syntisenä täällä kuolla. Sen takia. Jokainen. Ei siitä pääse. Äiti Teräisäkin on kuollut, vaikka niin teki valtavaa. Ja näin se on. Mutta sitten on toinen puoli. Luetaan se sitten joskus. Ja sitten ensimmäinen Timoteos kirje 6.15. Minua on joskus 6.16. Ensimmäinen, ehkä joku muistuttanut, että miksi sä et lue tätä tekstejä. Minä luen nyt.
Tässä puhutaan Jumalasta. Ensimmäinen Timoteus 6.16. Hän yksin on kuolematon. Hän asuu valossa, jota ei voi lähestyä. Häntä ei yksikään ihminen ole nähnyt, eikä voi nähdä. Hänen on kunnia, ikuinen valta. Aamen. Kuka on yksin kuolematon? Jumala. Kiitos. Luitko sinä sieltä omasta Raamatusta vielä? Joo. Hän on. Me ollaan kuolevaisia. Me haluaisimme, että olisi jotakin kuolematonta meistä. Sielu, henki, joku. Mutta kyllä me kuolemme ihan kokonaisena. Ja sitten näitä tekstejä minä luen nopeasti. Niitä on merkinnyt, minä olen antanut merkitä liikaakin niitä. Niin, näitä ette ehdi etsiä Raamatusta, ne pitää melkein sitten jäljestä päin lukea. Psalmi 115:17. Kun minä olin hautajaisissa kerran, kun muulonkin ollut, mutta ihan kerran muistan, ihan. Ihan, ja kuka oli vainaja ja näin. Nuorena, kotipaikkakunnalla. Niin siellä, mikä on tietysti hyvin kaunista, puhuttiin siitä, kuinka veljemme on siellä taivaan kuoroissa jo. Me oltiin siellä surujuhlassa, niin siellä esitetään, että hän on taivaan kuorossa jo veisaamassa siellä ylistysvirttä. Niin. Näin minä luen kuitenkin Raamatusta ja ei vain tässä paikassa. Eivät kuolleet ylistä Herraa. Ei yksikään, joka on hiljaisuuteen laskeutunut. Niin. Ei kuolleet ylistä Herraa. Meidän nyt mitä tänä iltana esitet, ei ne voi, ne on tiedottomassa tilassa. Siis milloinka meidän on ylistettävä? Niin. Tänä päivänä, kun olemme elossa, sitten tulee jonkinlainen tauko, että emme voi ylistääkään häntä. Se on nyt, oletteko tänään ylistäneet häntä ja kiittäneet? Kyllä. No hienoa, joo, hyvä. Ja sitten sellaisen, jonka minä olen nuoresta lähtien, en tiedä minkä ikäisenä opin tuon, se on, ja teillekin nyt sitten, että jäis mieleen saarnaaja 9:5, jos ei muuta muista. Elävät tietävät sen, että heidän on kuoltava. Täällä ihmiset tietävät eri asioita. Veli Lauri. Se voisi meille valaista hebreaa, kreikkaa ja muuta. Me tiedämme eri asioita, mutta se on yhteinen. Elävät tietävät sen, että heidän on kuoltava. Kaikki tietävät, ministerit, poliitikot, valtiomiehet. Mutta kuolleet eivät tiedä mitään. Heillä ei ole enää palkkaa saatavana ja heidän muistonsa on unohdettu. Omaisten mielessä se on aina. Kyllähän minäkin Riitan muistan. Minulla on ollut puoliso Raija yli 30 vuotta sitten kuollut. Tietenkin, mutta nyt Riitta on viimeisenä. Mutta te muistatte omat omaisenne, ei kukaan jaksa kaikkien omaisia muistella. Heidän muistonsa on unohdettu. He ei tiedä mitään, koska he ovat kuolleet. Ja sitten on hyvä kehoitus meille jae 10. Tee voimiesi mukaan se, mikä on tehtävissä on, sillä tuonelassa eli haudassa, haades,
Seol, jonne olet matkalla, ei ole tekoja, ei ajatuksia, ei tietoa, ei viisautta. Ja tällaisia tekstejä minä voisin lukea, ne olisin voinut, mutta minä en nyt lue enää, vaan muistutan, kun Jeesus oli siellä haudalla myöskin, Lasaruksen haudalla. Niin mitä hän sanoi Lasaruksesta ensin? Hän nukkuu, mutta sitten hän sanoi suoraan, hän on kuollut. Hän vertasi siis kuolemaa uneen, ja se on paras mahdollinen vertaus, sillä unesta voi herätä. Ja kuolemasta myöskin. Ja jos oikein hyvin nukkuu, niin vasta aamulla tajuaa, että on nukahtanut. Ja jos rupeaa miettimään, mihinkäs aikaa minä nukahdin, ne ei ihan tarkalleen muista. Hän tietää, että hän on nukkunut vasta sitten, kun hän herää. Ja minä kehottaisin teitä, että kun nyt iltalla menette yön levolle, niin älkää ruvetko miettimään, millä hetkenä minä nukahdan. Ei kannata ruveta miettimään, voi mennä yö siinä miettiessä. Se kuulkaa, se uni tulee vain, kun minulla on omat konstini, minä olen matkasaarnaaja ja minun pitää monenlaisissa olosuhteissa nukkua. Mulla on omat konstini, en minä ole ruvennut niitä esittämään, mutta ihmiset näyttää valitteleva unettomuutta, että pitääkö tässä ruveta niitäkin asioita tuomaan käytännön kristillisyyttä. Yöuni on tärkeä, niin ne selostaa, mitä se toimittaa sitä, että se on tärkeä, mutta ihmisille pitää opettaa, miten he nukahtavat ilman lääkkeitä, ne on. Ja en mene sille alueelle. Nyt lopetetaan heti. Se ei tiedä, kuka tarvitsee mitäkin. Joo. Näin. Ja Lasarus herätettiin. Stefanus, mitä kerrotaan hänestä kauniisti? Hän nukkui pois. Danielille, suuri sankari, mene ja lepää ja nouse osasi päivien lopussa. Sitä jatkuvasti tuodaan esille Raamatussa. Mutta myönnän tietysti, että Raamatussa on monia tekstejä, jotka vaatii seikkaperäisempää tutkimusta. Kyllä, monestakin aiheesta ja juuri näistä. Kuolema, kadotus, tuhatvuotiskausi ja niin edelleen. Siellä on tekstejä, jotka vaativat seikkaperäisempää tarkastamista. Mutta tämä on Raamatun osa, ja me olemme useamman kerran lukeneet sen, mikä pastorikin luki täältä, että itse Herra on tuleva alas taivaasta. Käsky huudon ylienkelin äänen viimeisen pasunan kaikuessa, ja ensimmäisenä nousevat ne, jotka ovat kuolleet Jeesukseen uskovina. Ei he ole vielä taivaassa. Jeesus tulee herättämään heidät. Voi kun me olisimme siinä joukossa, jos joudumme, ja joudumme monet meistä kulkemaan kuoleman kautta. Se on tosiasia. Herra tulee pian, mutta sitä ennen sitä pian, niin me monet joudumme lähtemään. Kyllä. Mutta mikä on meidän toivomme? Mikä on meidän toivomme lähdön hetkellä ja tänä päivänä? Mikä sana se on? Näin. Ja nyt tässä aiheen piirissä ylösnousemus.
ei mikään kuolemattomuus, mikä meissä on, sieluhenki, vaan ylösnousemus. Miten se pappi sanoo siinä haudalla? Maasta sinä olet tullut ja maaksi sinun pitää jälleen tunella, kunnes Jeesus Kristus on sinut viimeisenä päivänä herättää. Aha, meillä on kirkkoherra paikalla, joo, kiitos. Ihan hyvä. Kaikki tuon osa. No, kyllä. Niin se on. Linsey, tutkija. Se on meidän valtava toivo. Nyt minä tällä kertaa otan ihan vanhasta testamentista luen. Se on vanhan testamentinkin toivo. Muistatte, ihan ei tarvitse lukeakaan Jobin kirjasta, niin mitä siellä sanotaan. Minä muistan, kun ihan nuorena, kun sitä yritti jotakin todistaa Jeesuksesta, niin minä en tiedä, tämä teksti oli minulla mielessä. Jobin, mitä siellä sanotaan? Hän on viimeisenä seisova multieni päällä. Ja tässä käännöksessä, mitenkä se on? No, pitäisi tuota arvelemaan, joppa on tuossa lähellä. Minä tiedän, että lunastajani elää, ja hän sanoo viimeisen sanan maan päällä. Eikö hyvin sanottu? Hän sanoo viimeisen sana. Minä sitten saan nähdä Jumalan. Saan katsella häntä omin silmin ja niin edelleen. Mutta minä luen Jesajasta 26:19, se on minusta niin runollista. Mutta sinun kuolleesi heräävät eloon, heidän ruumiinsa nousevat ylös. Tomuun vaipuneet, herätkää ja riemuitkaa. Sinun kimaltava aamukasteesi virvoittaa maan. Ja niin maa palauttaa kuolleet elämään. Mitenköhän paljon siellä on niitä. Miten kauniisti kimalteleva aamukasteesi. Ja niin edelleen. Mitä Jeesus sanoi siellä? Minä olen ylösnousemus ja elämä. Hän on voittanut kuoleman vallat. Se on se ainoa toivo. Se on semmoinen, se on, Jobin kirjassa puhutaan, että se on kauhistusten kuningas. Kyllä kuolema on vihollinen. Ei siinä ole mitään kaunista, kun äiti riistetään lapsilta ja niin edelleen. Se on vihollinen. Ja minkälainen vihollinen? Viimeinen. Se on oikein se hirvittävin vihollinen, joka riistää ihmisen elämän. Ja niin edelleen. No kyllä se tietysti on, jos on ihan vanha ja raihnainen ja on sellainen, niin voi toivoa, että kyllä se voi olla vapautus. Että Jumala voi kääntää tuommoisen kirouksenkin vapautukseksi. Ihmeellisiä asioita. Kun Linsey oli siellä Lähi-idässä, suoritti tutkimuksia, hän löysi muumion. Me kaikki tiedämme sieltä Egyptin muumiot. Ja miten ollakaan? Hän huomasi, että sen muumion kädessä oli, siihen oli aikanaan asetettu kukka, ja miten se siellä, oliko siinä joku kukaan sipulikin niin kuin jotenkin, ja hän kuitenkin sen, joka oli tuhansia vuosia vanha, niin sen muumion kädessä otti sen, ja että onko siinä mitään elämää tuommoisessa vielä kukassa ja sen juuressa ja mitä siinä nyt oli. Ja hän oikein lannoitti hyvin maaperän, kasteli sen hyvin. Se oli aurinkoinen paikka ja sinne hän sitten istutti tai pani sen sinne, kylvi sen sinne. Ja mitä jouduttiin näkemään? Hämmästyttävä näky.
Sieltä tuli esille kaunis kukka. Siitä on kirjoitettu oikein runo tämän löydön perusteella. Tämä oli siellä kerran kukoistanut ja se kukoisti uudelleen. Näin meidätkin lasketaan alhaisuudessa, mutta me nousemme kirkastetussa ruumiissa. On se valtava, ne on uskon asioita. Näin. Onko teillä kysyttävää? Niin, rakkaat ystävät, meillä on ollut tässä tämä vakava aihepiiri ja olemme siitä keskustelleet ja täällä on ollut kysymyksiä ja nyt päätämme tällaiseen tapaukseen Australiasta. Siellä oli metsuri, joka on Suomessakin tuttu ammatti. Hän oli rakentanut sinne pienen kodin itselleen, mutta se oli hänelle oikein rakas. Tästä nyt on vuosia, kun tämä on tapahtunut. Ja siellä oli hänellä jotakin kotieläimiä, muun muassa kanoja ja niin edelleen. Ja sitten kun hän yhtenä päivänä tuli työstä, häntä kohtasi kauhea näky. Se hänen rakas kotinsa oli palanut ja kaikki ne sivurakennukset, suojarakennukset siinä olivat tuhoutuneet. Se oli synkkä näky, niin kuin ymmärrämme. Me tiedämme sen. Ja kun hän siellä käveli ja siellä oli tuhkaa ja muuta, ja siinä oli myöskin, missä oli kanat olleet ja näin edelleen, niin hän sitä jotakin kasaa siinä potkaisi tai siirsi jalallaan syrjään. Niin hän näki, että siinä on ollut kanaemo, mutta se oli palanut, kuollut. Mutta sieltä alta tuli pieniä kananpoikia, tuli esille. Ne olivat selvinneet siitä ja sen takia, koska emo oli asettunut heidän ylleen, ollut suojaamassa heitä. Ja kun monenlaista, joku pelkää vainoja ja se on ihan luonnollista ja vaikka mitä, niin se Jeesus haluaisi niin kuin kanaemo suojella meitä. Niin kuin hän sanoi Jerusalemin asukkaille, mutta he tekivät vähän toisenlaisen, yleisesti toisenlaisen ratkaisun. Mutta meille on suojapaikka tarjona tässä elämässä, kuoleman hetkellä ja tuomiolla myöskin. Niin että me selviämme siitäkin hyvin, että lopulta olemme taivaan valtakunnassa. Onko näin? Tätä suojaa on meille tarjottu. Tänä iltana me ollaan sen suojassakin. Herra, kiitos, että olemme näin kauniissa hengessä, levollisesti voineet tutkia tätäkin asiaa. Ja kaikkein tärkein tieto se on, mitä ehkä ei ole siitä niin paino tuotu esille, kun olisi ollut hyvä, että jolla poika on, sillä on elämä. Jos ei ole Jumalan poikaa, niin ei ole elämää. Ei ole elämää, ei ole tulevaisuutta, ei ole toivoa. On vain kuolema, pimeys ja ero, lopullinen ero Jumalasta. Sen tähden tänä iltana me oikein haluamme olla Jeesuksen turvassa, suojata häneen, uskoa ja luottaa häneen ja sitä samaa turvaa toivomme kaikille meidän läheisillemme. Kaikille, ja niin kuin täällä, mitä on edustettuna, niin perheitä suojele ja varjele. Jeesuksen nimessä, aamen. Tule.
Tule Jeesus ja siunaa lastas, on tuulinen maailman tie. Kätes voimakas turvaksi anna, kun uupun, niin nosta ja kanna. Ikirauhan kerran vie. Ajan vaivoihin vaivun varmaan, jos sulta en voimia saa. Kiusat kiehtovat houkutus hurmaa, ja synti mun sieluni surmaa. Sua kaipaan auttajaa. Sinun tahtosi tie on parhain, vain murhetta tie oma toi. Usko, rakkaus uupuu, jos multa tuo lampuni henkesi tulta. Sinä yksin auttaa voit. Tule Jeesus ja auta kerran, kun kuoleman aallokot lyö, yli väsyneen matkaajan purren, mii pyytävi syntejä surren, jäädä turviin armossa.